Näin pikkujoulukauden aikaan meitä kaikkia kiinnostaa kysymys, haihtuuko glögistä alkoholia keitettäessä? Testaamme sen juottamalla toiselle koehenkilölle kylmää ja toiselle kiehutettua glögiä. Vapaaehtoisina meillä on Einari ja kameramies Antti. Tieteellinen koe tapahtuu tarjoamalla kahdelle koehenkilölle 300 ml jouluglögiä 100 ml annoksina. Tulos varmennetaan puhaltamalla kiltin poliisiseen lainaamaan alkometriin. No niin, totuuden hetki on koittanut. Pitkä puhallus. Tuloksemme ovat. Kylmää glögiä juodessa puhallettiin 0,5 promille. Kuumaa glögiä juodessa puhallettiin 0,45 promille. Nämä ovat käytännössä sama. Ero selittynee sillä, että Einari on hieman tukevampi. Miksi sitten glögiä keitettäessä alkoholia ei haihdu niin paljon? Tarkastellaan tislauslaitteistoa. Tislattaessa glögi höyrystyy, höyry kohtaa jäähdyttimen, höyry muuttuu pisaroiksi, pisarat tippuvat tisleenä astia. Tämä vie erittäin paljon aikaa. Glögin keittäminen ei vaikuta sen alkoholipitoisuuteen. Voittekin keittää glögin aivan huoletta. Todettakoon tähän loppuun vielä, että tisle haisee pahalta.